Kaikkien alkoi siitä, että Xamkotti otti yhteyttä Jukuriin tiedusteli mahdollisuutta yhteistyöhön opiskelijaryhmien avustuksella ja pohdittiin sitten sitä, että mikä on se kehitysalue, jota Jukurit haluaa hyödyntää ja sehän oli ottelutapahtuma ja tavattiin sitten Ikioma Areenalla, juottiin kahvit, katsottiin jukuri elokuvaa ja samalla sitten minä esittelin Jukurien visiota ja tätä tarinaa ja strategiaa siitä, mitä me halutaan olla nyt mutta ennen kaikkea tulevaisuudessa. Ja siitä lähti sitten käytännön tasolla edistymään tämä ottelutapahtuman uudistaminen, kokonaisvaltainen uudistaminen. Eli hakathan ettei sitä kautta, että opiskelijaryhmät tuli ikioma arennan viihtyisiin puitteisiin ja missiona Jukurin ottelutapahtuman kehittäminen. Ja sitten lähti ryhmäkohtaisesti sitä selvittämään, että mitä kukin ryhmä voisi Jukurin ottelutapahtumaan tuoda sisältöä lisää. Ryhmät tekivät työt, esittivät ne ja sen jälkeen lähdettiin katsomaan lopputuloksia. yksi ryhmä sitten erottautui muista niin hyvin, että ruvettiin heidän ideoitaan viemään ihan käytännön tasolla Mikkelin Jukureen liikaorganisaation arkeen ja ennen kaikkea tulevaisuuteen. Ja kun sitten oli käyty nämä ryhmien esitykset läpi, niin yksi ryhmä sieltä sitten ponnisti esiin sitä kautta, että tästä ryhmän yhdestä jäsenestä tuli Jukureille harjoittelija, työharjoittelija ja ryhmän ideaa tästä vuosikellosta, markkinoinnin vuosikellosta ruvettiin viemään ihan käytännön tasolla ja sitä rakennetaan tälläkin hetkellä. Ja mun mielestä on osoitus siitä, että yhteistyö sitten Xamkin ja Jukuritten kanssa on muuten kuin sanahelinää. Se on nimenomaan tekoja ja tekojen toteuttamista käytännön tasolla. Mä oon jukureiden puolesta siitä äärimmäisen onnellinen, että yhteistyö on tällä tasolla ja se tulee olemaan sitä myös tulevaisuudessa.